Mä oon itse pitkän linjan virkamies, 33 vuotta, kunnes sain vuonna 1996 potkut, komeat potkut. Mä oon kirjoittanut kirjan Verottaja tappolinjalla. Tämä tulee ihan käytännön esimerkeistä, että kun Suomi siirtyi tulosjohtamiseen, niin verotarkastajat rupesi tekemään tulosta. Heillä oli mahdollisuus saada 4 palkkaluokkaa enemmän palkkaa. No siinä kohtaa mä rupesin sitten häiriköimään, että no eihän tämä nyt niin voi olla, että tulosjohtaminen tarkoittaa sitä, että kun teet vääryyttä toiselle, tapat yrittäjiä pilvin pimein, niin sä saat siitä sitten ikään kuin tapporahaa. Eli sulle maksetaan 4 palkkaluokkaa parempaa palkkaa siitä, kun sä tapat yrittäjät. Mulla se on ollut aina niin, että yrittäjät on se, joka pitää Suomen pystyssä ja verotuksen täytyy ehdottomasti olla oikeaa. Eli ei tule kuuloonkaan, että mä olisin lähtenyt semmoiselle linjalle, että saadakseni itselleni muutaman 100 tai 1000 markkaa enemmän palkkaa, niin mä rupean sitten laidasta lukien tappamaan teidät kaikki.